Tervetuloa kanavalle. Eletään jännittäviä aikoja. Nimittäin tuossa joku kahdeksan tunnin kuluttua suunnilleen niin aletaan tietää, että kuka on seuraava tasavallan presidentti. Tai ainakin kymmenen tunnin kuluttua, jos ei kahdeksan tunnin kuluttua tule varmuutta. Ja mulla on täällä keskustelemassa mun kanssa asiasta ja asian vierestäni Petteri Kallonen. Tervetuloa Petteri. Are you listening? Damn. Uh. Terve, terve ja tervetuloa vaan. <laughs> Joo, minkä saisin fiiliksin, olet ö, nyt siirtymässä niin kuin, kohta tuonne öö, no ei tässä ehkä ei oikein mun keskittyminen mene aika lailla tuossa teatterissa, kun meillä on vielä tänään teatteritreenitkin, ne loppuu seitsemältä ja sitten mä olen ennen kahdeksaa kotona, niin sitten ehkä sitä pystyy vähän siihen rupeaa keskittyä. Kyllä sitä nyt tässä vähän niin miettiä, selaa tota somea ja katsoo, mutta tota, ei siinä tässä niin kuin tule hirveästi sitä asiaa kyllä mietittyä, mutta mä, ihan kiinnostava sunnuntai ilta tulossa ja niille, ketä ei aikatauluista tiedä, niin eikös kello kahdeksan tule jotkut äänet? kello kahdeksan tulee ennakkoäänet, eli toisin sanoen silloin, silloin tiedetään aika pitkälle se suunta, että jos siinä on hurja ero, niin sen jälkeen se on, se on ratkenut. Tota, ää, tässä Mä pieni lihtun, että ei ole ennakkoäänissä vielä hurjaa eroa. Ää, voi hyvinkin olla. Mä luulen, että tota, voi olla. Se riippuu, jos naiset on äänestänyt hurjasti, jos kun naisilla on se ää, ää, tota, toi, ää, Pekka Haavisto ykkösenä, niin, niin, niin tota, se voi vaikuttaa siihen suuntaan, mutta en tiedä. Minun on pakko sanoa, että mä olin yllättynyt. Olitko nähnyt Teemu Selänteen twiitin? Olen kuullut paljon juttua siitä. Mikä on mielipiteesi siitä asiasta? En mä, en mä, en mä lähde sitä analysoimaan. Mutta hei, mä palaan hetkeksi aikaa tuohon tota, äskeiseen. Sanois vielä, sä olet menossa teatteriharjoituksiin ja sulla on Ensi ilta tulossa pian, ja mikä se olikaan taas teatterikappaleen nimi? Yllä Isä osaa Espanjassa. Joo, hauska komedia ilmeisesti. Se on, se on. voin kyllä äh, taata, että siellä meinaa itselläkin, itse kullakin välillä on pidättämistä naurussa. Niin kyllä mä koen, jos ihminen on jonkin sortin huumorin ystävä, niin kyllä se tulee tykkää tuosta näytelmästä. Kyllä, kyllä. Ja teatteripromissi ja Salo on tämä paikka. Ja, ja, sitten ihan tässä kommenttina vaan, että toivottavasti tuossa loppuviikosta ö, ö, saadaan parit haastattelut. Joonas Suominen ehkä ja, ja sitten ainakin Petteri Kallonen. Mikä sun rooli on siellä? Mä olen se Jussi, perheen poika. Okei, joo, selvä. Se ja hyvin. Joo, palataan aiheeseen takaisin. Eli toisin sanoen... Tämä taas vähän. Ei, kun tämä oli tarkoitus, koska mä odotin, että, olisit saanut sanottua sanottavaksi. Ja mä koko ajan odotin, että mä siitä, kun sä puhuit teatterimenosta tänään. joo, niin, niin, sen takia. Joo, sinällään jännittävät paikat. Mä en oikeastaan Hirveästi on muuttanut sitä omaa käsitystäni, mitä se tulee olemaan, mutta sitten mm -hmm. tota, sanotaan nyt, että jos prosenttisuhteet on 51-49 ennakkoäänien jälkeen, niin sitten olen hiukan yllättynyt ja sitten tulee todella jännää. Tai jos se menee vielä lähemmäksi, että tyyli 50,2 mitä se sitten tekee sitten 49,8 tai jotain, niin sitten on hurja jännää. Mä olen kysynyt muutamilta kavereilta, että onko tämä niinku selvä peli. Mä oon sanonut heille, että kyllä musta tämä niinku sellainen fiilis, että aika selvä peli. Niin aika monet on taas niinku ollut silleen, että, että voi tulla jännä, mutta se on mahdotonta. Tämmöistä spekulointia vai emme sitä tiedetä. Joo, ja yllättäen ilmeisesti äänestysprosentti saattaa nousta jopa tonne, tonne tota, pitkästi yli 70. Jos se menee yli 75 prosenttia, niin sit mä oon todella ihmeissäni mä veikkan, että ihmiset äänestää tämän takia, nytten, sen takia, koska nämä on luultavasti yksi tiukimmat presidenttivaalit, mitä Suomessa on ollut. Se on, se on muuten totta, joo, ja kolmannen kerran on Pekka Haavisto ehdokkaana. Äh, Aleksander tuota Alexander Stupp on toista, äh, ensimmäistä kertaa näissä ehdokkaana, presidentinvaaleissa on toki ollut kaikessa monessa muussa mukana. Ja sitten tuossa semmoinen pieninä kanettina kommenttina, niin niin tuota, paljon puhutaan, että kun haavisto ollut niin ja niin kauan ministerinä, niin onhan Stupp ollut pääministeri, valtiovarainministeri, kun se oli, oliko se sitäkin, ja sitten tuota, vai, ja, ja ulkoministeri ja, ja Eurooppa-ministeri. Ehkä ei valtiovarainministeri, sitä, Mit... mutta heittelin tässä vain aika hurjasti näitä. Viimeiset tämmöiset. Ö... Sponsaukset Stubin suuntaan, jos ihmiset ei äänestämässä vielä ja Esko lisää tämän videon, kun ihmiset puhuu paljon sitä, että Stub on ollut sitä ja tätä, mutta hän on aika lailla epäonnistunut niissä tehtävissään, niin miten sä puolustelisit sitä asiaa, että hän on epäonnistunut näissä? Joo, siis hän on myöntänyt ne epäonnistumisensa Pekka Haavisto niinkään omiaan ei, eli karunatapaukset ja isisjutut ja, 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 monta monitoista muuta juttua. NATO-hommahan pistetään niin kuin tietyllä tavalla Pekka Haaviston nimiin, että hän sen sai aikaan. Sehän ei pidä paikkaansa. stup olisi saanut sen aikaisemminkin aikaa, mutta kun kansa ei ollut silloin ää, tota, valmistautunut siihen, mutta ää, tota, totta kai siis hän on räväkkä ministeri ollut, Stup ja Aleks Stup ja tota, ää, tehnyt virheitä ää, ja, ja sanonut vääriä asioita tuossa noissa valitenteissakin ja muuta tämmöistä, mutta hän on tunnustanut ne. Se, mitä ää, mulla on tuolla muutama video, käykää kurkkaamassa, jos haluatte, niin, niin tota, siitä mitä hän on sanonut siihen, että mikä hänen pahin mokansa tai mikä hänellä on pahinta, mitä on sanottu, niin se tyypillinen sanominen on se, että, että hän on ylimielinen ja mä en, niin kuin, en, kertakaikkiaan ymmärrä sitä mistään muusta kuin siitä, että hän on ruotsalaistaustainen, että hän on monikielinen ja ruotsi on äijinkieli ja, ja niin edelleen ja perheenkieli on englanti ja suomi yhtenäisenä. Mä lisäsin TikTokiin joku muutamia viikkoja sitten videon, käykää ihmeessä katto, Petteri Kallonen nimellä löytyy, missä mä juttelin Alex Tubista, kun joku oli kommentoinut jotain vähän negatiivista sävyä, mä vastasin siihen niin, videon muodossa, niin mä sain eilen viestin, yksityisviestin jolta, että hei, että katoin tuon videon, ja se sai muut näkemään tämän henkilön ihan uudelta kantilta, ja näin poispäin, että, että aikoo luultavasti äänestää tätä, niin se on ollut miten kiva niin omaa sanominen jostain toisesta ihmistä, oma näkökulma saa niin kuin jonkun ihmisen, ketä on nähnyt sen videon, sille, että Aa, no niin, no, itse asiassa totta. Ja tälleen vaikka olen, koen, että mä en paljon politiikasta sille tiedä, että voisi lähteä kehuskelemaan, mutta se, se, oli kiva yllätys. Joo, se, tota, nämä, on, jänniä juttuja. Mulla, tota, nyt jos käytte kurkkaamassa mun uh, tota, YouTube-tiliä, TikTokissa mulla ei ole, ku, tai siis se, että puuttuu joku, parikymmentä tuosta tuhannesta vai se, oliko se, oliko 120, saattoi olla puuttumassa, en mä nyt muista, niin, niin tuota YouTubesta taas, niin tuota, mikä hyvä puoli, kun menee katsomaan mun YouTube-juttuja, sieltä löytyy sekä Haaviston että Stupin mainokset, sitten myöskin rouvien haastattelut, eikö puolisoiden haastattelut tarkoitan, ja, ja, ja... <coughs> se, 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 on... <tos> <tos> Taloitko se Antonio äsken julkisesti rouvaksi? <coughs> Just joo, joo, joo. <coughs> Nyt tästä tuli tämmöinen lapsus vähän se, mutta tota, en mä <coughs> no, tiedä. Joo, mutta mut, tota, anteeksi mä keskeytän, <tos> tulkis, <tos> mutta mä ymmärrän. Mä ymmärrän niitä ihmisiä jotenkin, ketkä kokee sen oudoksi tai vääräksi, että niin kuin tulevasta, tulevan presidentin niin kuin partnerista tulisi niin kuin koko Suomen semmoinen niin rouva, niin kuin, niin kuin, se on ollut tähän mennessä. Niin kyllä mä sen niin ymmärrän, että totta kai ajat muuttuu jieneen, jieneen, mutta tota, en, mä on, en mä tiedä. On, siinä omat vaikeutensa, mutta tota... Mä edelleen on sitä mieltä, että Alex Stupista tulee presidentti ja me saadaan edustava rouva presidentti myöskin, kielitaitoinen hänkin ja osaa suomea melkomoisen hyvin. Vaikka Antonio osaa paremmin, niin, niin tuota, ää, ää, tää Susanne Innes Stup osaa hy, val, varsin hyvin, hyvin tuota suomea hänkin. Viimeinen Mutta... kysymys mulle sulle ennen kuin mun kysymykset on siinä. Onko se sinulle suuri pettymys, jos Haavisto tulee presidentiksi? Ei se suuri pettymys, onhan se pettymys totta kai, mutta tota, mulla on vahva näkemys siitä, että että tuota, stop voittaa tämän selkeästi. Ja mun Ky kovimmat... Kyllä, mäkin olen sen kannalla, että stop voittaa. En uskalla sanoa ääneen selkeästi, mutta sanon, että voittaa, mutta selkeästi niin se nähdään illalla sitten. Joo, se nähdään kyllä tosiaan. Tota, mä vielä jatkan noista videoista, niin, niin käykää kurkkaamassa. En tarkoita sitä, että joo, että mä tienaan niistä. Mä oon, muistaakseni Jopa Stupin yhdestä mainoksesta, niin tienannut puolitoista euroa jo kasaan. Mutta tota, se, minkä takia mulla niitä videoita siellä on, on se, että nyt mä rupean viittilöymään täällä näin, niin on se, että, että mä haluan, että ne on niin kuin näkyvissä siellä. Mulla on sellainen kooste, mistä mä olen tykännyt, myöskin haaviston mainos ja niin edelleen niin tota, kun joku hakee jotakin, niin se löytää ne sieltä, eikä tarvitse kahlata Maikkarin sivustoja, yleisivustoja, missä se nyt on ja kuka sanoo mitä. Mulla löytyy hyvin nopeasti sieltä, näkee niin kuin kaikki nämä videopätkät. Siellä on lyhkäisinä niitä ja sitten pitkinä versioina. Kyllä. Mutta no hei, ja, tämä on mun puolesta tässä. Joo, ja sitten sit vielä siellä on nyt eiliseltä, niin Pitkä haastattelu Alex Tupista, niin tuolta Narinkatorilta, semmoinen 10 minuuttinen haastattelu Palttia Rallaa suurin piirtein. Ja tänään mä lisään vielä, vielä tuota, puolisoiden haastattelun. Me ensin taas sanoa rouvien haastattelut, puolisoiden haastattelut. Siis on Mika Tommolan teke, tekemät haastattelut. Ja laitan semmoset, tai ainakin lupaan yrittää laittaa ne sinne. Kiitoksia kaikille, jotka on tähän mennessä katsonut. Ja hei, tsemppiä ja jännitystä vaaliiltaan jos oma ehdokas ei pääse läpi, niin älkää nyt olko ihan murheen murtamia. Molemmat on hyviä ehdokkaita. Kyllä, juuri näin. Kiitos ja moi. Kitti. Moi.